día 100. Ja sinä? Vai lahjoitti Kasperi sinulle porsaa? No johan sen kuuli. Se on niin nätti, että ihan mullata kelpaisi. Nätti on, mutta mitähän se Kasperi oikein meinaa, kun se niitä porsaita lahjoitti? No johan sen sanoi, siellä on niin hellä ja hurskas luonto. Tiedä häntä. Tiedä häntä. Kyllä siinä on muutakin. Kyllä siinä on muutakin takana kuin se niitä porsaita. Heitä helkutissa jo tuo siunaileminen! Ennen! Mitä paha siinä on, jos rikas isäntä lahjoittaa köyhälle vaimoparalle porsaan? Onko? Tuon vaimoihmisen puheensorina on ollut kivaa kuunnella. Mutta mitä jos me jättäisimme tämän Maija Mäntysen ja Kettuskan vallan tarkastamatta ja siirtyisimme suoraan tuon liinun puoleen? Niin kun minä rupeaisin puhemieheksi, niin kyllä kaikki kävisi kuin rasvattu. Minä uskon sen, mutta emme me voi jättää näiden toisten vaimoihmisten kantraamista siksi, sillä jos niin tapahtuisi, olisi kahden porsan lahjoitus mennyt hukkaan kuin vesi seulassa. No niin kuin isäntä tahtoo. Mutta ennen kuin menemme, tahdon lausua sinulle, palvelijani Iisakki, muutamia kiitoksen ja ylistyksen sanoja. Ensin epäilin suuresti tämän porsaskonstin pätevyyttä, mutta sitten eräänä iltana pitkään miettiessäni sain ikään kuin sisäisen kirkastuksen, että se on syntynyt päässä, jonka luoja on luonut muutakin kuin täitä, hilsettä ja kaikenlaista lunksuunia varten.